Joo, tässä videossa mä ajattelin kertoa kärsimyksestä, eli puhutaan, mä oon itse tseniläinen, että tarkoittaa, että no, ei liity siihen, että niinku satori, eli puhutaan satori, eli vapautuminen kärsimyksestä, että kun sä liikutat vesilasia, niin sä vaan liikutat vesilasia, siinä on kaikki mitä sulla on. Mutta kun sä teet sen tarpeeksi syvästi oikein, niin sun ajattelu on siinä samassa ja se on täysin selkeästä ja hallittavissa. Kun semmoinen saa täydellisyyden niin kuin voimakkaimmassa mittakaavassa, niin silloin ihminen vapautuu täysin. Mutta tämä oli tämmöinen sivuseikka alustus tähän, mitä mä nyt on seuraavaksi kertomassa. Eli miten vapautua. Kärsimys on valinta. Tarkoittaa, että aina kun me kärsitään, ollaan turhautuneita, niin se kärsimys sisältää tietoa siitä, että miten me vapaudutaan. Me vaan yleensä kielletään se asia ja jatketaan sitä kärsimystä, vaikka se tiedon noudattaminen tuskallisesti helpottaa meitä sen jälkeen, kun me ollaan sitä jonkin aikaa seurattu. Ja sitten kun me päätetään kaikesta perheestä, kaikesta luopua, kaikesta mahdollisesta pienestä kärsimyksestä, jossain syvässä transsissa, niin me voidaan saavuttaa lopullinen minuuden katoaminen ja lopullinen sen kautta tuleva itsensä täydellinen tunteminen, täydellinen vapaus, kaikki tieto, selkeys, eli siis tämä satori eli valaistuminen. Tämmöisen ajattelin tehdä, koska olin tätä kokemusta erittäin lähellä äsken, niin ajattelin tehdä tästä tämmöisen videon ja muuten vaan laittaa tuonne YouTubeen. Moikka!